Miten lakata tasaisesti värillä kynsinauhaan lähettyviltä? Alustavasti poistetaan ylimääräinen viilaus pölykynneltä. Seuraavaksi pidetään napakasti kiinni kynsivalleista. Puhdistetaan lakkaa siveltimen yhdeltä puolelta oteen, mutta kuitenkin reilusti lakkaa pitäisi jäädä siveltimelle. Sormea kuuluisi pitää hieman alaspäin. Aloitetaan lakkaus ylhäältä alaspäin hieman väistäen kynsinauhaa. Muistetaan, että siveltimen kuuluisi levätä kynnen päällä eikä olla 90 kulmassa. Muuten sivellin ei lakkaa, vain kerää värin. Seuraavaksi otetaan ohut sivellin ja varovasti käydään läpi kynsinauhan alue. Muistetaan, että mieluummin tehdä 2 ohutta kerrosta, kun sotkea koko kynsi paksulla kerroksella. Kerro, kokeilitko ja miten tykkäsit?